Wireless Tie Head Microphone. Kiinasta tilasin joku aika sitten tämmösen, eli sanopas tuon, että vastavalloon tulee, niin eli tämä on tämmönen Kongin Wireless Transmitter, eli langaton mikrofoni. Pitäisi testata tuossa nyt tätä, eli tässä on mikki on, tämä on nyt ihan niin kuin televisios miehillä, niin mikki on siinä ja sitten on tuo lähetin, joka lähettää kamerasta niin iäntä. Tai iänen ottaa kameraan. Sitten on vielä tuommoinen headsetti siihen. Tullutko tuo muuten? Tosi tullut tuohon tuo tuppanen. Noin. Se on ihan niin kuin television miehillä. Niin. Mä kympinkö tämä oli Kiinasta tämä. Kiinasta tämä vempele, mutta mä monesti esimerkiksi koneen kanssa, niin jos tämä toimii, niin ohjaamosta saisi niin kuin antaa kommenttia. Jos kamera kuvaa ulkona, niin saisi ohjaamosta antaa kommenttia. Samoin on, jos puhejutussa, jos kamera on kauempana, niin tällä saisi kameran niin iänen johdettua. Tämä on Kongin Pankuudilta tämä, ei oliko tämä kympinkö tämä oli. Tässä on tämä on lähetin ja tässä on vastaanotin, joka ottaa sitä kameran pannaan tuohon mikkiliittimeen. Mutta semmoista pitää lähteä pellolle vähän testailemaan. No niin, nyt ollaan täällä ulkona tätä mikkiä testoon. Tosiaankin minä tilaisin tuon uuden kameran, Sonyn. Tämä on samanlainen kuin tämä nyt, joka kuvaa tuossa. Tavallinen pikkuinen Sonyn videokamera. Mutta tässä on sen verran ero, että tässä ulkopuolisille mikille on tiellä pistoke. Tuo punainen. Niin en arvana pölyvästi silloin talvella tilata, jotta olisin tilana tämmöisen kameran. Kun on tietysti hyvä kaksi kameraa olla. Monessa kohti on hyötyä siitä, mutta ei olisi tarvinnut kahta kameraa olla, kun olisin tuon tilalle niin tämmöisen. Tässä ei, tämä on muuten samanlainen kamera peksiltään on kuin tuo joka kuvaa. Mutta tässä on vain kosketusnäyttö on tässä ruuvussa. Ja sitten on nämä mikki ja kaiutinpistokkeet. Kuulokepistokkeet ja sitten on tuo Vivi-yhteydellä tällä siirrettyvää niin kuin kuvua ja tietostoja, niin sopia ohjata tuolla. Sitä en ole kokeillut vielä, niin ohjata saisi tätä kameraa kännykällä. Mutta kokeillaan nyt ensin kuitenkin nyt tällä kertaa langatonta mikkiä, joka on niin kuin televisiomiehillä. Pannapas nyt kamera tähän. Tellinki noin. Siinä se on tellingissä on se. Sitten pannaan. Tämmönen on se vastaanotin. Tässä oli sormiparistot on tässä. Oiva patteessa. Tää olikin itse asiassa laitoin tähän sormiparistot. Tässä tuo antenni tässä on. Mitenköhän tämä on? Kyllä Kiinassa ne on panneet kiinalainenhan tämä on kiinalainen keksintö. Mä en tiedä, tämä on analoginen iäni siitä, että miten tämä nyt toimii niin kuin koneen kanssa ja sitten ohjaamon. On perkele osattu panna tuon. Mitenköhän tämä nyt lähtee tästä purkautumaan? Kiinassa jolla on ollut aikoo siellä. Mistähän tämä lähtee? Tuosta lähtee. Tullut niinku aikoinaan samanlainen antenni oli tuossa, kun minä ensimmäisenä lennättelin aikoinaan lennokkia, kun oli 35 GHz järjestelmä ennen
mikä tämä on gigahertsin järjestelmä, niin samanlainen antenni. Naruantenni, perkele. No on kiepoteltu se. Jolla on aikoo, sillä on varmaan erikseen palakattu. Sinä kiepottelet johtoja, no mikäpäs pitää kiepotella, eihän se. Mikäpäs sinä auttaa, kun käskevät, niin kiepotellaanpas johtoja. Viimein sain selväksi, tässä on tämmönen raippa on antenni. Se pannaan sitten tämä tänne. Tähän piti, tämä on pitkä, tähän piti tuo adapteri, 3,5 mm adapteri minun hommata, kun eihän tämmönen jortikka, mihinkä tätä, missä kamerassa tämmöstä jortikkoa eivät käytä liitin. Pannaanpas se nyt tuohon, nuu. Se on siellä. Sitten tämä yksikkö, niin tämähän voi olla vaikka taskussa, tässä onkin tuommoinen. Mä oon niinku televisio miehillä, niin siinä on tommonen näpöti ja sen sop laittoo tähän taskun reunaan. Pannaanpas se nyt tuohon. Tässäkin on sormiparistot on sitten tiellä. Eli tässä nyt on yksinkertaisia iänen voimakkuuden sijätö on ja off on. Muutapa tässä ei ookaan. Pannaan se jo tuohon pialle ja tuohon pannaan kansan virta. Tulko tähän on sinä virta. Nyt minä panen. Tämä pannaan niin kuin televisio miehillä on tämä mikki niin tuohon. Mutta tuohon kaulukkuun. Nyt minä panen vaan tuohon niin tuon jännityksen pielle. Eli nyt jos kaikki on oikein säijetty, niin se pitäisi nyt tähän kameran Kun se näkyy tuolla, niin ne noussoo. Tuolla on tuo näyttö tuon. Joo. Nyt se kuvoo siinä. Nyt minä katkaisen tämän kameran pois ja jatketaan tuolla kuvoomista. Eli nyt se siirtyy minun iän sitten, pitäisi jo kuulua, kaikua kautta maan tuosta radio-ohjelmana. Niin katsotaan. Minä tuossa niin menen kävelen, sen pitäisi joku parikymmentä metriä ottaa puhetta. Niin minä nyt kävelen sitten tuonne päin ja katkaisen tämän, katkaisen nyt pois. Nyt on napin lävessä on tuo mikki ja sitten on tuossa on tuo vastaanotin. Siinä virrat on piällä. Nyt lähti tämä kamera pois. Nuuhi. No niin, nyt pitää sitten minun ääneni kuulua kautta Suomen. Kuuluuko? Kyllä se ainakin tuossa nousee tuo iäinen. Se on vaan tämä on vaan monolähetin on vaan tämä. Ei sitten niin tässä menee tuonne koneen koppiin. Huastelemaan. Kuulukko sieltä? Örkele. Pään oven kiinni ja katotta. No niin. Nyt minä olen täällä OK:n kopissa ja nyt sen pitäisi tuon lähetin on piällä, eli nyt sen pitäisi tuon puheen kuulua. Tosiaankin, jos tämä toimii, niin tämä on kyllä aika hyvä kiissysteemi, ehkä sillä tavalla, että just tämmöisissä niin saisi kommentoida ulospäin.
niin tai sitten, jotta jos tekee puheohjelmia, niin kuuluuko mitään, niin katsotaanpas nyt. Testing, testing, testing. Minäpäs tulen tätä pois. Päin vähän kauemmas tänne. Ja on täällä parinkymmenen metrin piässä nyt. Kuuluuko mitään? Nyt on kohta 50 metriä. Tai nyt 50 metriä, mutta on tässä reilu parikymmentä metriä. Eli nyt pitäisi minun ääneni pitäisi kuulua moitteettomasti. Todennäköisesti vielä tällä matkalla pitäisi kuulua. Nyt on jo 25 metriä. Kohta on 30 metriä, eli nyt minä olen aika etäällä jo. Nyt ei normaali tuo videokameran mikki ei tämmöistä puhetta, niin ei pystyisi ottamaan ennen. Niin en nyt tiedä, se nyt on lähinnä tuo, että mitenkä herkkä tuo vastaanotin on. Eihän tässä lähetysteho hirmuinen ole. Lähetysteho on kovin iso ollut tässä vehkeessä. Mutta tosiaankin tältä matkalta ei tämmöistä tavallista puhetta, niin ei tuon videokameran mikki ei ennen ottaisi. Eli nyt punnitaan sitten, jotta näkyykö. Toivottavasti tämä nyt pellois. Mä jos pello on, niin tälle tullaan varmasti käyttöön olemaan tälle vehkille. Ei tosiaankaan kovin kallis ollut tämä vehe. Kympinkö tämä oli vain 11 euroa. Vieläkö se kuuluu, vieläkö se näkyy? Tattarararararara. Periaatteessa sen olisi pitänyt tuon äänitason pysyä samana koko ajan tällä mikillä, mikkihiirellä. Ja tuo antenni on vähän mutkalla, mutta tosiaankin se ei ole iso tämä lähetin. Tämä on niin kuin televisiomiehillä on tämmöiset lähettimet. Konging KM20 wireless transmit. Tosi järkevä peli on tämä. Minulle köyhälle saada. En tosiaankaan tiedä, että mitenkä tämä. Pianhan sen näemme, kun katsotaan tämä video. Minä menen vielä tuonne Kelfrin ohjaamon istumaan. Minä Kelfrin vaikka tempasen tuossa käyntiin ja yritän puhua jotain samalla sitten. Eli minä tuohon Kelfi on tuossa kymmenkunta metriä, minä panen käyntiin sen ja menen koppiin höpöttämään. Kato ottaa, kuuluuko mitään? Periaatteessa pitäisi tältä matkalta vielä kuulua. Ok, en alkaa jo iltapainokehto käynnistää. Kato ottaa sitten jonnapä. No. Siinä lähti käyntiin tuo. No. Nyt on täällä Kelfrin kopissa ja Kelfriä heiluttelen tässä. Oiva patte. Tämän pitäisi periaatteessa niin kuulua nyt niin tämän höpötyksi. Olisi aika jännä jos kuuluis sillä tavalla, että saisi ulos kommentoida jotta hommia. Ja sitten just tosiaan, jos on noita, ei niä on niin etelä, ei niä tuonne kameraan, jotta minkälainen siinä on tuo iän taso. Iätä. On siinä jotain, ehkä näkyy, mutta tosiaankin nyt kaikki iän pitäisi tulla tuosta tuon langattoman mikin kautta. Mikkihiiren kautta pitäisi tulla kaikki. Every sound of this machine.
niin tässä niin saisi kommentoida jotakin tältä ohjaamosta. Nythän ei normaali puhe, ei tältä ohjaamosta ei kuulu. Tuohon kone pyörii ja muuta. Okolta en rupea nyt käynnistelemään. Nui. Nyt minä lähden tältä pois. Tosiaankin normaali puheen ei pitäisi kuulua tuota. Normaali puhe ei pitäisi kuulua, niin tota. Kuulukos nyt tämä minun puhe millekään? La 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 la. No kyllä se taittaa. Tuossa kamerassa on kyllä niin pystyy tosiaankin nyt äänitasoja vielä sietämään. Eli saisi niin kuin nostettua vielä äänitasoja. Tämä on nyt täysillä tämä vehe. Mutta semmonen nyt on. Vehket on niinku tuota televisiomiehille. Eli tämä on wireless transmitter, eli tällä pystyy lähettämään tuota puhetta niin tuota muutaman 10 metrin päähän. Eli tässä on mikki ja sitten on tuo wireless transmitter. Mikki on ja tuo vastaan otin tuossa kamerassa ja tuota. Tämmönen testi. Nyt minä lähden kahtomaan, että kuuluko sieltä mitään. Ja lähden tilaamaan tuota Häkblomilta IKH:lta usittia kanssa tilaan. Kansan niin tuota. Saa tämän OK:nkin. Niin nyt tuli testattua tämä mikki. Kohta kuulemme, näemmekö me mitään. Minä olen tuonne jo vaikka kommentoin, kun katon videoon. Semmoista. Tämmönen on Kongin KM209 wireless transmitter. On kuin televisiomiehillä, niin nyt vehket. Yhdellä kanavalla vaan lähettää. Mutta katsotaan kohta, kuuluuko me. Tuon videokameran mikki ei enää ole. Kyllä se pelloo perhana tuo. Eli, nyt punnitaan sitten, jotta. Tuosta on monenlaista käyttöä varmasti vielä. Iänet on vähän sama, mutta tosin se on, ei jos stereo iän tuo. Ei tosiaankaan kovin kallis ollut tämä vehe. Kyllä se pelo. Kympinkö tämä olipa 11 euroa. Vieläkö se kuuluu, vieläkö se näkyy? Periaatteessa sen olisi pitänyt tuon